Tänä vuonna voimaan tullut liikennettä koskeva yleinen turvallisuusasetus edellyttää, että kaikissa uusissa EU:ssa myytävissä autoissa tulee olla pakollisina turvallisuusvarusteina vähintäänkin automaattinen hätäjarrutusjärjestelmä, kaistalla pysymisen avustin sekä älykäs nopeusavustin, jotka kaikki perustuvat auton kameroiden ja sensoreiden toimintaan. Tämän lähes poikkeuksetta tuulilasiin liitetyn teknologian, kameroiden ja muiden sähköisten laitteiden yleistyminen tarkoittaa myös sitä, että yksikin kiveniskemä voi pahimmillaan johtaa tuulilasin vaihtoon. Tätä kautta myös auton kuljettajaa avustavien ADAS-järjestelmien kalibroinnista tulee entistä tärkeämpää, jotta niiden oikeanlainen toiminta voidaan taata myös tuulilasin vaihdon jälkeen. Kalibroimaton tai väärin kalibroitu järjestelmä voi olla iso riski liikenteessä. Best of Pelron on kansainvälinen kilpailu, jonka tarkoituksena on mitata ja edistää teknikkojen osaamista ja asiantuntemusta ympäri maailmaa. Kilpailussa testataan alan huippuosaajien tasoa niin tuulilasin korjauksessa ja vaihdossa, kuin myös sivu- ja takalasien vaihdossa sekä kuljettajaa avustavien ADAS-turvajärjestelmien kalibroinnissa. Olemme nyt Vantaalla, lentokentän kupeessa, ja pääsemme seuraamaan kilpailua, jonka voittanut asentaja pääsee edustamaan Suomea kansainvälisiin Best of Pelron kisoihin Lissaboniin ensi kesäkuussa. Mistä näissä kilpailuissa oikein on kyse? Tämä kilpailu itse asiassa, mikä täällä Suomessa järjestetään nyt, niin tämä on osa Best of Pelron kilpailua, mikä on niin sanotusti tämmöinen epäviralliset maailmanmestaruuskilpailut lasiasentajille. Ja tämä on Suomen karsintakilpailu, eli tässä katsotaan, että kuka on oikeasti Suomen paras lasiasentaja. Ja hänet lähetetään sitten kansainväliseen kilpailuun Best of Pelroniin, joka järjestetään aina joka toinen vuosi. Ja tällä kertaa se on sitten meillä kesäkuussa Lissabonissa. Minkälaisia tehtäviä kilpailijat sitten suorittaa? Monenlaisia tehtäviä, eli siellä on ihan perustuulilasin vaihdosta kalibrointiin, siellä voi olla korilasin vaihto, eli takalasia, sivulasia, sekä esimerkiksi lasin korjausta. Osa tehtävistä on niin sanottuja mysteeritehtäviä, eli kilpailijat, emmekä me itsekään muut kuin tuomaristo tiedä oikeasti, mitä heidän tulee suorittaa. Minkälainen matka voittajalla sitten on edessä? No, matka tulee olemaan varmasti aika ikimuistoinen, ja tässä nyt ensin tänään ratkaistaan se, että kuka on tämä Suomen paras, ja siitä alkaa sitten tämmöinen jatkuvan harjoittelun matka kohti sitä Lissabonia, mikä on kesäkuun puolessa välissä, ja sinne mahtuu varmasti aika monta askelta sinne matkalle, ennen kuin päästään Lissaboniin katsomaan, että kuka on sitten oikeasti maailman paras. Miten sitten nämä voimaan astuneet muutokset vaikuttaa esimerkiksi näihin suorituksiin ja sitten kalibroinnin tärkeyteen ja tällaisiin asioihin? No, se vaikuttaa oikeastaan sitä kautta, eli kun turvatekniikka lisääntyy koko ajan, niin totta kai se myös tekee silloin näistä tehtävistä paljon haastavampia ja vaativampia. Ja tarkoittaa sitä, että silloin myös asentajien pitää osata koko ajan sitä uusinta, moderneita tekniikkaa, mikä sitten heidän kohdallaan tarkoittaa sitä, että se jatkuva kouluttautuminen on siinä ihan A ja O koko asiassa. How do you judge these missions? Well, what we do is we just follow kind of a script. We follow the processes, so known as the assessments, the Pelron assessments. So for every job, they have to follow kind of certain steps. What factors plays the biggest role in this competition? Of course, health and safety is major, because we want our company to be safe for the technician. For customers, of course, because they have to follow certain quality steps that are kind of really important into the process. So if you are not doing those things, you're also losing more points than, let's say, is the floor mat vacuumed. What are the best qualities that the winner must have? Knowing the process as a habit and staying calm in that. So you know best what you do while the buzzer goes off. You go in your zone. And you just follow your habit. That's how you could win, I think. I think in total there's more than 1,000 steps they have to remember. So if it's not a habit, you can't remember them. Emma Pelron.
tosi paljon onnea. Mitkä sulla nyt fiilikset tämän kisan voitosta? Kiitos. Ja siis tosi niin kuin jännittyneet ja ehkä vähän yllättyneet. Mä ajattelin, että mulla meni vähän huonosti, mutta ei ilmeisesti sitten mennytkään. Et ihan kiva fiilis. Mikä ratkaisi tämän voiton sulle? Ehkä sit se ratkaisi, että mä oon tosi huolellinen mun työssä pääsääntöisesti. Ja näin, että ehkä se siinä sitten tekemisessä näkyi. Et nyt on niinku vielä niin sekavat fiilikset, että ei oikein osaa tarkemmin vastata. Mutta siis onhan tämä niinku iso asia kyllä. Miten sä sitä aiot harjoitella tai valmistautua nyt siihen kesäkuun kilpailuun? No, totta kai meillä on omat valmistautumiset, mistä mulla ei ole vielä mitään tietoakaan, mutta siis ihan töissähän mä olen joka päivä, että siellä sitten tulee sitä käytännön harjoitusta kuitenkin. Voit lukea lisää aiheesta osoitteessa teknavi.fi.